Siis sitä ei ole pakko solmia, mä vaan tota... No on se nyt parempi, eikö se ole? On se ehkä tulee parempi. Tulee vähän vauhdikasta, joo. Niin pysyy. Sitä hauskemmalta tää näyttää. Se on vähän sama fiilis, kun menis purjehtia, että on jotain niinku nyt tässä. Joku missä. Ei me kyllä siis pureta tällaista. Niin, näyttää ihan pikku vauvalta. Mitä? Vauvalta. Tekis mieli vaan heittää täysillä naa.